sisaret ja veljet, ja tervetuloa tähän Markku Veilon opetukseen. Tervetuloa Markku ja Teija Veilo, ihana nähdä teitä. Nyt on sitten tilante, mikä on, että aina haluaa käteille tervehtiä ja halata, mutta pitää olla varovainen, kun en tiedä, mikä sinä itse tykkäät, ja se on vähän haastava tilante nyt, että mitä tehdään. Mutta pikkuhiljaa uskon, että Jumala haluaa vapauttaa meitä kaikista niistä, että olemme Herran kanssa ja luoteta siinä, että hän on mukana ja suojaa varjelle. Aloitetaan nyt tähän rukoukseen. Kiitos kaikki valtias Jumala, että saamme kiitämme ja ylistämme sinua, Herra, kaikesta, mitä sinä, Herra, tahdot, Herra, tänä ilta, Herra, kosketa meitä ja mitä sinä tahdot puhua meille jokaiselle elävän Jumala. Jeesus rakas, auta meitä jokaista, Herra, että me saamme, Herra, koko sydämme niin kuin sinulle ja luottaa me, Herra, ja luottaa sinut, että sinä tahdot puhua meille, Herra. Jeesus rakas, että kiitos Jeesus, että se sana, mitä Markulle olet antanut, Herra, se oli juuri, Herra, tällä hetkellä meille jokaiselle, Jeesus rakas. Kiitos Jeesus, koska sinä olet elävä Jumala. Sinä, Herra, tahdot puhua meille jokaiselle, Jeesus. Kiitos, Herra, sä siunat sen sanan, mitä Markulle olet antanut. Ja kiitos, Jeesus, rakas, että parantaa Jeesus tänä iltakin, elävä Jumala. Sinä tiedät ja tunnet jokaista elävä Jumala, joka sairastaa ja on kipeitä. Ja Herra, kiitos, elävä Jumala, että sinä tiedät ja tunnet niitä sinun lapsia, joka tänä päivänä, Herra, myös tarvitsevat sinua. Kiitos, Jeesus, rakas, että saamme kiitämme ja ylistämme sinua, Herra, mitä sinä tahdot, Herra. Tänä ilta, Herra, kosketa meitä jokaista, Herra. Jeesuksen nimessä veressä. Aamen. Kiitos, niin rukoillaan vielä tähän alkuun. Joo, kiitos, Herra Jeesus, siitä, että me saamme tänä iltana olla etsimässä sinun kasvojasi, Herra, ja me pyydän, että tässä olisi sellainen kohtaamiskokous. Semmoinen kokous, missä jokainen paikalla oleva pystyy kohtaamaan sinut sillä tavalla, kun sinä, Herra, haluat hänet kohdata. Ja Herra, anna jokaiselle paikalla olevalle uskoa, elävää uskoa niin, että me voimme uskon kautta ottaa vastaan sinulta erilaisia asioita, joita sinä innoitat meidän mieleemme. Herra, anna jokaisen paikalla olevan kokea, että hänen mieleensä nousee asioita, että henki innoittaa. Ja antaa sellaisia uusia oivalluksia ja myöskin sellaisia uskon sanoja ja uskon ajatuksia, että Herra, sä haluat parantaa ja vapauttaa meitä erilaisista siteistä, ja niin, mistä tämä aihekin on tänään. Herra, kiitos siitä, että henkes kautta liikut täällä meidän keskellä ja vaikuta oikein sillä tavalla, että jokainen voisi kokea olevansa vapaa kohtaamaan sinua erityisellä tavalla Jeesuksen nimessä. Aamen. Olet saattanut ihmetellä tätä aihetta, mikä ihmeen aihe tämä tämmöinen on, mutta se selviää sulle kyllä kohta. Viime viikon maanantaina Israelissa oli uusi vuosi ja pasunajuhla, ja siellä pasunajuhlan aikana Yom Teruah, silloin aina on tämä joka seitsemäs vuosi on vapautusvuosi, ja siitä mä haluan puhua tänään. Sillä vaihtui vuosi 5782. Ja tämä alkoi puhuttelemaan mua tämä sapattivuosi erityisellä tavalla sen takia, että miksi Jumala alun perin määräsi sellaisen vuoden, että koko Israelin kansa sinä aikana kukaan ei tehnyt töitä, ei saatu kylvää, ei saatu niittää, vaan se vuosi pyytettiin Jumalalle. Aivan samalla lailla kuin seitsemäs päivä viikosta on sapatti, niin seitsemäs vuosi oli sapattivuosi. Miksi Jumala sen määräsi ja minkälaisia asioita se voisi vaikuttaa meidän elämäämme? Ja miten tämä voisi vaikuttaa, ystävät, meidän elämäämme tänä aikana, koska nyt on sapattivuosi. Nyt on juuri sen seitsemäs vuosi. Vaikuttaako se millään tavalla meihin uskoviin tällä tavalla luvatun maan ulkopuolella, niin mietitäänpä sitä ja tutkitaan sitä vähän tarkemmin. Kolmas Mooseksen kirja,
luku 25, te, jolla sattuu olemaan raamatut, niin voitte katsoa täällä. Herra puhuu Moosekselle Siinain vuorella sanoen, puhu israelilaisille ja sano heille. Kun te tulette siihen maahan, jonka minä teille annan, niin pitäköön maa sapattia Herran kunniaksi. Kuutena vuotena kylvä peltosia, kuutena vuotena leikkaa viinitarhasia, korjaa niiden sato. Mutta seitsemäntenä vuotena olkoon maalla levon aika, sapatti Herran kunniaksi, silloin älä kylvä peltoasi, äläkä leikkaa viinitarhaasi. Eli Jumala varjeli luvattua maata, eli maankin piti päästä lepoon. Ja tämä oli tosi tärkeä asia Jumalalle sen takia, että kun me katsotaan Israelia ja Juudaa, joka jäi sinne myöhemmin, he eivät kunnioittaneet sitä sapattivuosilakia, niin he joutuivat 70 vuodeksi pakkosiirtoon. Se on yksi syy, ei tietenkään kaikki, se palvottiin silloin erilaisia epäjumalia. Mutta Juuda joutui 70 vuodeksi pakkosiirtoon, ja toinen aikakirja kertoo meille vielä tästä. Mä kerron teille vähän aluksi tätä historiaa sen takia, että mennään sitä vähän käytäntöön ja siihen, että mitä tämä koskee meidän elämäämme vai koskeeko se. Täällä sanotaan näin, että ja niin toteutui Herran sana, jonka hän oli puhunut Jeremian suun kautta, kunnes maa oli saanut hyvityksen sapateistaan, niin kauan se oli autiona, se lepäsi, kunnes 70 vuotta oli kulunut. Eli maan piti päästä lepoon. Jumala haluaa, että maakin lepää. Ja sen takia me nähdään, että Jumala on pikkutarkka eri asioiden suhteen. Aivan samalla lailla on ihmisten lepo hyvin tärkeää hänelle. Kun me ajatellaan tällä hetkellä, sä oot tutkinut varmaan nyt uutisia, nähnyt kaikkia niitä katastrofeja, ja puhutaan paljon ilmastoasioista näinä aikoina. Niin katsotaan, mitä Jesaja profetoi 700 ennen Kristusta. Hän profetoi meille näin. Maa tyhjentämällä tyhjennetään ja ryöstämällä ryöstetään. Sillä Herra on tämän sanan puhunut. Maa murehtii ja lakastuu, maanpiiri nääntyy ja lakastuu. Kansan ylhäiset maassa nääntyvät. Maa on saastunut asukkaitensa alla, sillä he ovat rikkoneet lait, muuttaneet käskyt, hylänneet ikuisen liiton. Sen tähden kirous kalvaa maata ja sen asukkaat syystä kärsivät. Sen tähden maan asukkaat kuumuudesta korventuvat ja vähän jää ihmisiä jäljelle. Eikö se ole aika mielenkiintoinen profetia, kun ajatellaan, minkälainen kesä meillä on takana maailmanlaajuisesti. Ja ennustetaan, että tulee monia maita, joissa kesällä tulee olemaan yli 50 asteen lämpötiloja. Aurinko paahtaa ihmisiä, puhutaan ilmestyskirjassa. Eli nämä alkaa toteutua meidän silmien edessä ja myöskin se, että maa saastuu. Te olette kaikki nähneet, kuinka meret saastuu, siellä on Sivan kasseja ja kaikkea mahdollista valtamerissä. Ja etenkin nuo kolmannet valtiot kaataa suoraan jätteensä meriin. Ja tämä kaikki on ennustettu jo 700 ennen Kristusta. Se on hyvin mielenkiintoista. Ja kolmannessa Mooseksen kirjassa luvussa 18, niin täällä kerrotaan siitä, kuinka miten Jumala suhtautuu tähän näin. Hän suhtautui, täällä sanotaan 3 Mooses 18.25. Ja maa tuli saastaiseksi, ja minä kostin sille sen pahat teot niin, että maa oksensi ulos asukkaansa. Eli me nähdään tässä näin, että Jumala puhuu tässä, kun hän puhuu maasta, hän puhuu Israelin maasta, mutta sitä voidaan käsittää myöskin laaja-alaisemmin, että maa viittaa myöskin koko maapalloon. Ja sen takia jotenkin tulee sellainen ajatus, että kun ihminen tuhoaa maata ja maapalloa, niin myöskin tämä elämän henki ja maa kostaa ihmiselle. Ja Herran päivä on juuri sellainen, missä maa kostaa ihmiskunnalle, koska ihmiskunta on tuhonnut maan. Ja sen tähden me tullaan näkemään monenlaisia katastrofeja. Mutta roomalaiskirja antaa meille myöskin lohdullisen sanoman. Tämä ei ole pelkkää katastrofia, niin kuin monet nuoret on, niin kuin mekin oltiin kerran Hesassa ajettiin, niin siellä oli
oli näitä mielenosoittajia, istui Mannerheimin tiellä ja jouduttiin kiertämään. Ja nuoret on tietysti peloissaan, että nyt vanhemmat ihmiset tuhoavat tämän maan, mutta mä en usko, että ihminen pystyy tälle juurikaan yhtään mitään. Koska se on profetoitu, se on ennustettu. Tietenkin on niin, että ei meidän pidä itse henkilökohtaisesti tuhota. Esimerkiksi mä muistan aikoinaan, kun Jumalan henki alkoi puhumaan mulle, että et sitten enää heitä purkkaa autosta ikkunasta ulos. Ja mä en ole enää vuosikausia heittänyt purkkaa autosta ikkunasta ulos. En mä halua saastuttaa niin kuin omilla teollani millään lailla. Ja sen tähden, koska ihminen alun perin luotiin ja heille annettiin käsky viljellä ja varjella maata, eikö niin? Niin sen takia ei ainakaan uskovan pidä sitä tehdä. Mutta roomalaiskirje 8.19 antaa meille lohdullisen sanoman. Täällä Paavali antaa profetaalisen sanoman näin, sillä luomakunnan harras ikävöitsiminen odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan, kuitenkin toivon varaan. Koska itse luomakuntakin on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Mä olin rukouksessa tuossa ihan alle kuukausi sitten, niin mulle puhuttiin sellainen ajatus mieleen ja sanottiin näin. Että kaikki ne eläimet, jotka ovat hävinneet näiden vuosituosien aikana, palautetaan tuotuotiseen valtakuntaan. Tällainen lause. Se oli aika hieno lause, eikö vaan? Kaikki ne eläimet, mitä meillä on nähty koskaan, mammutteja tai... Nyt en osaa ihan suoraan sanoa, että onko siellä Tyrannosaurus Rex. Ja tällaisia valtavia hirmuliskoja myöskin varmaan on. Ei ne ole siellä silloin lihansyöjiä, no silloin kasvissyöjiä. Niin kuin leijonakin tulee olemaan todennäköisesti ja näin poispäin. No jotkut on sitä mieltä, että ainoastaan Israelin maassa tulee olemaan semmoinen alue, että siellä ei missään minun pyhällä vuorellani ei tehdä vahinkoa, että Israelin maan ulkopuolella vielä saattaa olla tällaista, että eläimet syö toisia eläimiä, koska siellä sanotaan Hesekielin kirjassa, kun siellä puhutaan tuotuotisesta valtakunnasta, että kuoliaksi raadeltua ei saa syödä. Eikä uhra. Niin sen takia siellä todennäköisesti voi olla myöskin tällaisia asioita, mutta se on nyt aiheen sivuttaa aiheen. Mennään tähän Smita-vuoteen, joka alkoi viime viikon maanantaina. Tänään muuten alkoi kello 18 juuri suuri vapautus, tai tämä Yom Kippur, eli tämä, sanokaa nyt joku, auttakaa nyt mua. Suuri sovituspäivä. Nimenomaan, Yom Kippur. Ja tämä Smita menee 7 vuoden jaksoissa ja se alkaa pasunajuhlan aikana. Ja Jumala toimii 7 vuoden jaksoissa ja niitä käytetään Raamatussa nimeä vuosiviikkoja. Te muistatte, kun Joosef oli Egyptissä. Siellä oli 7 lihavaa vuotta, eikö ollut? Ja sitten tuli 7 laihaa vuotta. Aivan samalla lailla, myöskin kun alkaa Herran päivä, niin se on viimeinen 7-vuotis jakso. Ja se nimenomaan on 7 laihaa vuotta. Ja tämä on tärkeä tämä luku 7. Tiedätkö, joku on väittänyt tällä tavalla näin, että Jumala toimii jokaisen uskovan kohdalla 7 vuoden jaksoissa. Se on aika mielenkiintoista. Sä voit myöskin tutkia omaa elämääsi, että onko sulle tapahtunut jotain erityistä 7 vuoden jaksoissa. Jumala toimii 7 vuoden jaksoissa. 7. päivänä hän lepäsi, kun hän loi tämän maan. Mä haluan näyttää vaan, jos jotakin kiinnostaa. Jenkit on tutkinut paljon juuri tätä, näitä sapattivuosia. Ja katsonut, kun sapattivuosi viimeksi oli 2015-2008, että aina sinä vuonna on tapahtunut jotakin osakemarkkinoilla, on tapahtunut jotakin, on tullut lamaa, niin kuin vuonna 2008. Joku väittää, että tämmöinen yhtymäkohta tulee sen tähden, koska Jumala haluaa, että ihmiset lepäisi välillä, ettei tämä koko ihmisen elämä ole pelkkää
pelkkää pörssikurssien nousua koko aika, mikä on mahdotonta sinänsä. Niin tämä smita-sana on johdettu sanasta shamat, joka tarkoittaa vapautusta, ravistelua, alasheittämistä, laskeutumista, pudottamista, lepoon pääsemistä ja lopettamista. Eli näitä kaikkia asioita tulee ilmi tästä sanasta smita, eli sapattivuodesta. Ja se on siis, se alkoi nyt, koska juutalainen vuosi alkaa tässä aina syysjuhlien aikana, ja se on koko ensi vuosi tuonne syysjuhlaan saakka. On mielenkiintoista seurata, ystävät, että tekeekö Jumala jotain erityistä tänä vapautusvuotena. On paljon muitakin sellaisia profetaalisia asioita, mitä nyt voi tulla esiin. Ja kun on tutkittu näitä joitakin vuosia taaksepäin, niin on nähty tämmöistä yhteneväisyyttä siitä, että on tapahtunut tällaisia osakemarkkinoiden laskuja. Ja koska, ihan sen takia, koska Jumala haluaisi viedä ihmisiä lepoon. Ja sen takia siirrytään vähän ja pohditaan tätä omalla kohdallamme nytten. Miksi Jumala määräsi sapattivuoden? Miksi Jumala määräsi vuoden, missä koko vuosi piti olla vaan levossa? Se vuosi oli omistettu perheille, Jumalalle ja levolle. Okei. Jumala pitää huolen maasta, mutta ihminen on maasta tehty. Me kaikki myöskin te tiedätte. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 2 ja 7. Silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen, ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Ja nyt kun ihminen lankesi, niin maa tuli kirotuksi. Ja nyt koska maa on, fyysinen maa on kirottu, niin myöskin meidän ruumiimme on kirouksen alainen, eikö olekin, koska se on maasta tehty. Ja sen takia se rappeutuu, niin kuin tämä maa rappeutuu, niin myöskin meidän kehomme rappeutuu, koska se on kirottu, kirouksen alainen. Eli liha ja veri eivät peri taivasten valtakuntaa. Tämä meidän ruumiimme ja tämä meidän veremme ei peri taivasten valtakuntaa. Ja nyt sen takia Raamattu vertaa monessa tätä kylvämisen ja niittämisen lakia tähän ihmiskuntaan. Kun katsotaan tuo kylväjävertaus, Matteus 13.24, niin siellä puhutaan nimenomaan taivasten valtakunnasta ja verrataan sitten mieheen, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa. Matteus 13.24. Ja pelto on maailma ja uskova on siemen. Sielun vihollinen on kylvänyt tähän maailmaan rikkaviljaa, mutta me olemme hyvä siemen, eikö vaan? Eli ympäri maailmaa on Kristus kylvänyt sanaa ihmisten kautta ja pelto on maailma. Ja kun Herran päivä alkaa, juuri ennen Herran päivän alkua, niin sato on kasvanut täyteen mittaan. Ja on mielenkiintoista se, että kun mä olen eri paikoissa kysellyt ihmisiltä, että kuka teistä on nähnyt sellaisia ilmestyksiä, missä on vilja elovaalennut leikattavaksi. Niin monet on nähnyt siitä. Eli se kertoo siitä, että me eletään ystävät sitä ajan kautta, missä viimeinen herätys ja viimeinen elonkorjuu, mistä ilmestyskirja luvun 14 kertoo, niin elo on vaalennut leikattavaksi. Jumalan kansa leikataan pois, viedään pois täältä. Ja sitten tulee viinisadon korjuu ja kuvaa ihmiskuntaa, jumalatonta ihmiskuntaa, juopunutta ihmiskuntaa, koska viinisato viittaa tähän juopumukseen. Ja siellä puhutaan, Jesaja puhuu siitä, kuinka Herra itse polkee tämän viinisadon. Ja ihmiset on viimeisenä päivänä, niin kuin ilmestyskirja kertoo luvun 17, tämä nainen, joka ratsastaa pedolla, on juopunut pyhien verestä. Te muistatte tämän kohdan. Eli sen takia tämä viinisato ja viinisadon korjuu, viimeinen sadon korjuu, mutta uskovien sadon korjuu on vehnäsadon korjuu. Ja siitä puhutaan Matteus 13.24. Eli pelto on maailma ja ihminen on maasta tehty, mutta mikä maasta kasvaa, tämä uusi luomus sinussa, se korjataan taivaallisiin aittoihin. Ikuinen elämä niille, jotka ovat
antaneet elämänsä Jeesukselle. Ja Jeesus antoi vielä kylväjän vertauksessa 4 erilaista maaperää, ja te tiedätte tämä, mä en mene siihen sen tarkemmin, mutta periaate on se, että siellä oli kovaksi poljettu tie, ihminen kuulee sanan, ei ymmärrä sitä, vihollinen tulee ja varastaa sen saman tien, eikä ihminen koskaan pääse uskon elämään sisälle. Sitten ihminen voi ottaa sanan vastaan, mutta jos se siemen kylvetään kovan kallion päälle, se kuvaa ihmisen sydämen kovuutta. Sana ei pääse koskaan juurtumaan ihmiseen syvällisesti. Sitten kun nousee aurinko, eli tulee esimerkiksi Herran päivä, tämä viimeinen ajakausi, missä tulee tämä ahdistuksen aurinko nousee, ja ihminen ei olekaan juurtunut sanaan, hän on verrattava tyhmään neitsyeseen, jolla ei ole varastiessa öljyä, niin hän luopuu uskosta ahdistuksen tähden, niin kuin Jeesus sanoi. Ja sitten on niitä, jotka on kyllä, se sana on kylvetty sydämen maaperään, hyvään maaperään, mutta ei ole kitketty pois ohdakkeita, ei ole kitketty pois sitä rikkaviljaa, että se rikkavilja tukahduttaa sen hengellisen elämän. Ja tänä päivänä on monia juuri näitä, joissa se rikka vilja on päässyt kasvaa, eli ruokitaan toisarvoisia asioita. Kastellaan toisarvoisia asioita, ja rikka vilja pääsee kasvamaan, ja se tukahduttaa hengellisen kasvun. Ja sitten on hyvä maaperä, että siellä kasvaakin, että siellä on, ihminen on sellainen, uskovaankin semmoinen, että hän ei salli itselleen semmoista turhaa informaatiota, hän ei kastele sitä, hän ei lue sitä, hän viettää enemmän aikaa Jeesuksen kanssa, ja hänen sydämensä tuottaa moninkertaisen, 30-kertaisen, 60-kertaisen, 100-kertaisen sadon. Ja sen tähden tämä on niin kuin tärkeä merkitys, tämä ajatus tästä maasta, että Jumala haluaa nimenomaan pitää huolen maasta, että maata ei saastuteta, että maa pääsee lepoon. Huomaatko, tässä puhutaan sinun sydämesi maaperästä. Että ei sinun sydämesi maaperä saastu. Että ei sinun sydämesi maaperä, että sitä kastellaan ja sitä lannoitetaan sopivasti, että se hengellinen elämä sinussa pääsee kasvamaan ja voimistumaan. Että me emme ruoki meidän sydämemme maaperää sillä tavalla, että siellä kasvaa ohdakkeita ja nokkosia ja kannabista. Oliko hyvä? Okei. Niin kuin eräskin puolelle tässä haluaa, että nyt kannabista ruvetaan, pössyttelee kaikki. Eikö niin? Että tulee Suomeen tämmöisiä pössyttelykerhoja oikein. Hieno, hienoa, vaikka se olisi. Eli Galattalaiskirje 6, luku 7 ja 8 puhutaan siitä, mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. On tosi tärkeää se, että minkälaisia ajatuksia me kylvämme mieleemme koko aika. Koska ajatuksetkin on niitä, että ne tuottaa 30-kertaisen, 60-kertaisen, 100-kertaisen sadon. Jos mä ajattelen koko ajan negatiivisesti, niin se on kuin kasvattaisi niitä vääriä ajatuksia koko ajan. Ja siitä tulee lopulta, mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Silloin ihminen alkaa niittämään väärät ajatukset, synnyttää negatiivisia tunteita. Ihminen ajattelee itsensä ahdistuneeksi. Ja ahdistuksesta voi päästä vapauteen vain oppimalla ajattelemaan oikein, eri tavalla, positiivisesti. Ihmiset, joilla on ahdistuneisuushäiriöitä, he ovat ahdistuneita sen takia, koska he ajattelevat itsensä ahdistuneeksi. Ihminen ajattelee itsensä masentuneeksi. Ihminen, se on omien ajatusten tuotos. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Huomaatteko, tämä on tosi tärkeä periaate. Ei ruveta kastelemaan, ei ruveta lannottamaan ahdistavia, negatiivisia ajatuksia, masentavia ajatuksia. Vaan ne pitää kiskoa pois sieltä. Jokainen istutus, joka ei ole minun taivaallisen isäni istuttamaan, juuri ne revittävä pois. Eikö vaan? Eli se on tosi tärkeää ajatella, mitä ajattelee. Että jos sinä olet ahdistunut ihminen, jos sä olet burnoutissa, burnoutti on myöskin, ystävät, vääränlaisten ajatusten seuraus. Ei se ole mikään sellainen väsymys, mikä voidaan nukkumalla saada pois. Ei, uupumus ei lähde nukkumalla pois.
uupumus lähtee pois käsittelemällä omat negatiiviset tunteet ja omat negatiiviset ajatukset. Vai siten päästään uupumuksesta eroon? Sen takia on tosi tärkeää oivaltaa tämä kylvämisen ja niittämisen laki ja se periaate, koska meidän sydämessä on eri maaperä. Siellä voi olla kovaksi tallattua tietä, jossa tämä siemen tallataan. Se siemen joutuu vieraan auktoriteetin alle, eikä se pääse kasvamaan. Siellä voi olla kovaa, kivenkovaa maaperää, että ihmisen sydän on vaan kova, se on kovettunut. Se on ylpistynyt, se on katkeroitunut ja tämä siemen ei pääse juurtumaan siellä. Ja sitten siellä voi olla niitä rikkaruohoja. Ja sen takia tämä tärkeä periaate. Okei. Eli sapattivuoden tarkoitus oli ja on löytää lepo Herrassa. Sen takia Jumala pääräsi 7 vuoden. Ajattele, koko vuosi Jumala sanoi, nyt teillä on vuosi aikaa etsiä mua. Ei tarvitse, koska viljalaarit oli täynnä. Jumala antoi 6 vuotena 3-kertaisen sadon niin, että laarit oli täynnä. Ei tarvi kylvää, ei tarvi niittää. Siemeniä riittää vielä sille 8 vuodelle ja ruokaa riittää vielä sillekin. Nyt vaan koko vuosi aikaa etsiä Jumalaa. Koko vuosi aikaa olla perheen yhteydessä. Koko vuosi aikaa olla levossa. Ajatelkaa, jos koko maailmassa toteutettaisiin tätä. Olisiko se mitenkään mahdollista, realistista ajatella edes? Vai voidaanko tämmöistä ajatusta edes koskaan siirtää luvatumaan ulkopuolelle? Toimiko tämä vaan siellä? Mä uskon, että tämä voisi toimia. Mä uskon, että tämä voisi toimia myöskin tuotvuotisessa valtakunnassa. Mä heitän tämmöisen ajatuksen, että tällainen saattaa hyvinkin olla siellä. Ja nyt sitten Jeesus itse toteutti tätä periaatetta. Hän nimittäin Markus 3.13, hän asetti 12 opetuslasta olemaan kanssaan ja lähettääkseen heidät saarnaamaan. Eli huomatkaa olemaan, oletko sinä oppinut olemaan Jeesuksen kanssa? Nimittäin Suomessa on opetettu varmaan jo vuosisatoja siitä, että meidät on opetettu tekemään asioita Jeesukselle. Meitä on opetettu suorittamaan asioita Jeesukselle. Meillä on opetettu semmoinen niin kuin ansaitsemismentaliteetti, että kun mä pukeudun tietyllä tavalla, kun mun hiukset on tietyllä tavalla, niin mä miellytän Jumalaa ja ehkä vielä muita uskonnollisia ihmisiä. Eikö vaan? Eli Jumala asetti 12, Jeesus asetti 12 olemaan kanssaan ja lähettääkseen heidät saarnaamaan. Eli kun ihminen tulee uskoon, niin hänen ensin täytyy oppia olemaan ja vasta sitten tekemään. Oleminen tarkoittaa, kuka osaa olla? Olla vielä 2 kättä. Oleminen on tärkeämpää kuin tekeminen. Amen! Joo. Ja oleminen on sitä, että sä opit rukouksessakin siihen, että sulle ei ole, tarvi olla mitään listoja. Sä menet Jumala eteen ja sä voit olla siinä ihan hiljaa. Hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Hiljenny. On hiljaa. Alkuteksti sanoo siinä, kasva mykäksi. Kasva mykäksi. Opettele olemaan hiljaa. Jeesus asetti 12 olemaan kanssaan, eli ihan vaan olemaan siinä Jeesuksen läsnäolossa. Jeesus puhui, hän opetti ja opetuslapset kuunteli ja sisäisti sitä, mitä hän halusi opettaa. Ja vasta sen jälkeen hän lähetti heidät saarnaamaan. Ei hän lähettänyt sellaisia, että no pojat, lähtekää nyt puhumaan. No, pojat sanoo, mitä me puhutaan? No en minä tiedä, että menkää ja puhukaa jotakin siellä niille. Ei se niin voinut mennä. Jeesus ensin opetti heille, mitä heidän pitää puhua, ja sitten vasta ne lähti. Ootko samaa mieltä? Ja Markus 6.31 kertoo Jeesuksen asenteesta, kun oli herätys. Messias oli tullut, herätys oli paikalla, ihmisiä oli hirveästi. Niin hän sanoi heille, tulkaa te yksinäisyyteen, autioon, paikkaan ja levähtäkää vähän. Sillä tulijoita ja menijöitä oli paljon ja heillä ei ollut aikaa syödäkään. Niin tässä me nähdään se Jeesuksen asenne. Se on yksinkertaisesti se, että jumalaisuuden on numero 1 aina. Se on aina numero 1.
Et meillä on se läheinen suhde Herrassa ja me löydämme levon Herrassa. Tämän tähden Jumalan määräsi kokonaisen vuoden sellaiseksi, että olisi niin kuin aikaa etsiä Jumalaa, aikaa muodostaa läheinen suhde Jumalan kanssa, aikaa käydä uskovien kokouksissa ja vaikka jos otetaan ilmestysmajan aika tai Salomon temppelin aika käydä uhraamassa, kohtaamassa Jumalaa, kuuntelemassa leeviläisten opetusta, kasvamassa aikaa kasvaa uskossa ja näin poispäin. Ja Jeesus itse sanoi tällä tavalla näin, että Matteus 11.29, ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sieluillenne. Oletteko huomannut, että tänä aikana ihmiset kaikkein eniten kaipaa lepoa? Mitä on esimerkiksi ADHD? Ihmiset, joilla on ADHD, ne kuvailee, että hänellä on monta televisio-ohjelmaa päässä auki samaan aikaan. No tiedättekö, mitä tapahtuu ihmiselle, jolla on monta televisio-ohjelmaa päässä samaan aikaan? Siellä on hirveä meteli. Ei tämmöinen ihminen pysty keskittymään mihinkään. Hän on hirvittävän impulsiivinen. Hän vaan reagoi, koko aika menee ja tekee, ei saa mitään valmiiksi, on levoton ja väsyy, uupuu. Ja sen takia se, mitä Jeesus täällä tarjoaa meille, on ihan valtava asia. Te löydätte levon sieluillenne. Minun ikeeni on sovelias ja minun kuormani on keveä, sanoo Jeesus. Eikö vaan? Eli hän ei ole orja piiskuri. Kaiken, mitä hän meiltä odottaa ja pyytää, hän antaa siihen armon ja voiman aina. Eli Jeesusta seuraamalla kukaan ei voi palata loppuun. Jos joku palaa loppuun, hän ei seuraa Jeesusta, hän seuraa jotain muuta. Ja sen takia tämä on tärkeä asia oivaltaa. Sabattivuotena Jumala opetti nimenomaan luottamaan Herran huolenpitoon. Koska se oli nimenomaan huoletonta aikaa. Silloin ei tarvinnut miettiä, että okei, nyt tarvii taas lähteä hommia, herätyskello soi aikaisin. Ei! Sä opettelit liikkumaan hengessä, viettämään aikaa Jumalan ohjauksessa. Ja 3 Mooses 25.6 sanoo näin, mitä itsestään kasvaa maan levätessä, olkoon teille ruuaksi. Sinulle itsellesi, sinun palvelijallesi, päiväpalkkalaisellesi ja loisellesi, jotka luonasi asuvat. Siihen aikaan oli henkilöitä, ei ollut mitään sosiaaliturvaa. Sosiaaliturva oli siinä, että vauraammat henkilöt otti köyhiä töihin omaan viljelykseensä ja sitä kautta pidettiin ihmisistä huolta. Täällä Jumala sanoo 3 Mooses 25.18. Sen tähden pitäkää minun käskyni ja noudattakaa minun säädöksiäni ja pitäkää ne, niin te saatte turvallisesti asua maassa. Ja maa on antava hedelmänsä ja teillä on kyllin syötävää ja te saatte turvallisesti asua siinä. Ja nyt kun me katsotaan, minkälainen periaate oli jälleen Jeesuksella. Markuksen evankeliumissa 12.1. Siihen aikaan Jeesus kulki sapattina viljavainioiden halki, ja hänen opetuslastensa oli nälkä. Ja he rupesivat katkomaan tähkäpäitä ja syömään. Ja siellä sattui olemaan jälleen kerran kirjanoppineita, fariseuksia ja saddukeuksia paikalla, jotka sanoo, että hei, katso, sinun opetuslapsi tekevät, mitä ei ole lupa tehdä sapattina. Hehän tekee tässä viljan leikkuuta, sadonkorjuuta. Ei se mitään sadonkorjuuta ollut. Hehän söivät vaan. Mutta kun nämä oli niin, tulkitsi lakia tietyllä tavalla. Ja olivat niin uskonnollisia, niin lakihenkisiä, niin tuomiohenkisiä, etsi virheitä toisten tekemisistä koko ajan. Oletko muuten tavannut semmoisia uskovia tänä aikana? Etsi virheitä toisten tekemisistä koko ajan. Sanooko toi väärin, puhuuko toi väärin, tekeekö toi väärin, että pääsee tuomitsemaan.
Ja tämä on nimenomaan uskonnollisuutta. Uskonnolliset ihmiset on aina tuomiokeskeisiä, mutta hengelliset ihmiset on aina ratkaisukeskeisiä. Eikö ole mahtavaa? Jos uskova on hengellinen ja valtaa elää lähellä Herraa, hän on ratkaisukeskeinen. Jos hän näkee, että toinen on ongelmissa, niin hänellä on ratkaisu, miten tämä voidaan, tämä tilanne tästä laukasta, miten tämä ihminen pääsee eteenpäin uskoelämässä, jos hän on epäonnistunut, langennut syntiin tai jotain. Mutta uskonnollisuus tulee aina sen kirveen kanssa ja valmiina lyömään, valmiina tuhoamaan ja tuomitsemaan. Niin Jeesus sanoi heille, ettekö ole lukeneet, mitä Daavid teki, kun hänen ja hänen seuralaistensa oli nälkä. Kuinka hän meni Jumalan huoneeseen ja kuinka he söivät näkyleivät, joita ei hänen eikä hänen seuralaistensa ollut lupa syödä, vaan ainoastaan pappien. Tai ettekö ole lukeneet laista, että papit sapattina pyökössä rikkovat sapatin ja ovat kuitenkin syyttömät. Mutta minä sanon teille, tässä on se, joka on pyökköä suurempi. Mutta jos tietäisitte, mitä tämä on, laupeutta minä tahdon enkä uhria, niin te ette tuomitsisi syyttömiä. Jumala siis haluaa laupeutta. Jumala haluaa meistä esiin armollisuutta, rakkautta, hengen hedelmää. Tämä on se, mitä hän etsii meistä koko ajan. Ja Markuksen evankeliumissa 2.27 on mielenkiintoinen lause, ja mä kirjoitin sen tuohon noin. Sapatti on asetettu, Jeesus sanoi näin, samassa yhteydessä. Eri kirjoittaja vaan. Sapatti on asettu ihmistä varten. Ihmistä ei ole asettu sapattien varten. No, tämä pätee, tämä ajatus pätee kaikkeen lakiin. Mikä tahansa laki, jokainen laki, mikä Jumala määräsi Mooseksen kautta, oli asetettu ihmistä varten, ihmisen hyvinvoinnin tähden. Ei niin, että ihminen luotiin sitä lakia varten. Että nyt sillä lailla päästään lyömään ihmistä ja ihmisen täytyy koko aika kärsiä, että hän voisi täyttää sen lain. Sitä varten ei ollut laki. Laki annettiin ihmisen suojelemiseksi. Ja nyt suurin ongelma tämän ajan uskoville on se, että uskovat ajattelevat, että ei ole enää mitään lakia. Nyt me ollaan kokonaan armon alla, me voidaan tehdä ihan mikä vaan sydämessä hyvältä tuntuu. Mennään itse asiassa tunteiden mukaan ja ajatellaan tällä tavalla näin, että kyllä mä nyt voin toimia näin, ei tämä nyt haittaa, kun musta tuntuu niin hyvältä. Tai sitten jos tuntuu huonolta, niin sitten, eli tunteet, ystävät, ei voi olla uskova mittari koskaan missään. Vaan Jumalan sana on aina se, ja usko, joka tulee Jumalan sanasta, se on meillä mittari, ja me joudutaan sen mukaan elämään. Nimittäin ihmiset voi tehdä pahoja virheitä ja syntiä usko elämässään ja paaduttaa sydämeensä ja sanoa sitten, ei mun sydämeni yhtään varoita, vaan mulla on ihan hyvä ollut. Se on väärä mittari, näin ei voi tehdä. Ja sen takia, jos ajattelet omaa elämäsi tällä hetkellä, oletko sinä huoleton uskossasi? Ja mä nyt tarkoitan positiivisessa mielessä. Oletko sinä niin Kristukseen kiinnittynyt, että sä murehdi huomisesta. Eli tää on jotain tavoittelemisen arvosta, eikö ole? Täällä jossakin tuli mieleen juuri, oliko se sananlaskujen kirjassa luvussa 31, missä ylistetään kelpovaimoa. Tää on hieno kohta. Kelpovaimo, kuka löytää sellaisen arvon helmiä paljon kalliimpi. Minkälainen tämä nainen on? Täällä sanotaan näin. Odottakaas nytten, mä katson täältä. Mä löydän sen kohdan. Hän puhutaan ahkeruudesta ja joo, se sanotaan täällä, että hän nauraa tulevalle päivälle. Se on hienosti sanottu. Hän nauraa tulevalle päivälle. Eli yhtään ei murehdi, ei huolehdi, vaan on ahkera ja pitää huolta omista niistä
asioista, jotka hänelle kuuluu, ei puutu muiden ihmisten asioihin, tekee ne asiat, mitkä hän kokee sydämessään, että on oikein, niin silloin hän on suojattu ja Jumalan siunaama ja voi nauraa tulevalle päivälle. Ei tarvitse pelätä. Ja Matteus 6, Jeesus itse viittasi tähän ihan samaan asiaan. Hän sanoi näin, että älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte, mitä joisitte, älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Oletko seurannut muuten lintuja? Linnut on niin kuin eläimetkin opportunisteja, joka tarkoittaa sitä, että ne lentää, menee tilanteeseesta. Wow! Aroni ja Maria! Tom mä syön ja sitten ne taas lentää jokin muualle. Ne löytää sieltä, eikö niin? Ne tulee vaan siitä niitä eteen. No, oravat ei olekaan. Jeesus ei viitannut oraviin. Nimittäin siellä oli, oliko se Maikkarien sivulla vai missä oli orava, joka oli vuoden tammenterot koonnut jonkun äijän konepelin alle. Varmaan otti pattiin, kun äijä vei autohuoltoon ja kaikki hyvät tammenterot meni siinä. Eikö vaan? Eli sen takia Jeesus ei viittanut ja sanonut, että katsokaa puiden oravia. Kun se olisi ollut huono vertaus, mutta hän sanoi taivaan lintuja. Kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikänsä kyynäränkään vertaan? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat, eivät ne työtä, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossaan ollut niin vaatettu kuin yksi niistä. Huolettomuuteen Kristuksessa pitää harjoitella ja harjaantua. Ihmisellä voi olla sellainen lapsuus ollut, että hän ei ole saanut asioita, tarpeita ei ole tyydytetty, ei ole saanut rakkautta, ei ole saanut vaatteita, ei ole saanut huolenpitoa. Silloin voi käydä niin, että ihminen on, hänellä on jatkuva pelko. Ja silloin on vaikeaa luottaa taivaan isään ja taivaan isän johdatukseen ja huolenpitoon. Oletko samaa mieltä? Mutta jos lapsena on ollut huoleton, niin silloin se on paljon helpompaa luottaa myös taivaan isä, jos omat vanhemmat on ollut luotettavia. Ja sen takia Jeesus viittasi tähän näin, mutta nyt meillä on luotettava isä. Uskotko, että sulla on luotettava taivaallinen isä? Ja hän pitää huolen. Ja sen takia Jeesus, Jumala määräsi sapattivuoden, koska sapattivuotena piti nimenomaan oppia luottamaan Jumalan huolenpitoon. Kävellä siellä pellolla, katsoa, että tuossa on omenapuu, otetaan siitä. Niin kuin Virossa on semmoisia paikkoja, Neuvostoliiton aikaa, niin sinne istutettiin kyliin yhteisiä omenapuita, että kuka tahansa siellä kylässä oleva sai mennä sitten syömään, ne oli yhteisiä kaikki. Suomessakin on paikkoja jossakin, oliko se muistaakseni Helsingissä tai jossakin, missä on istutettu paljon omenapuita, että kaikki saa mennä. Niin sama oli Jumalan määräsi sillä tavalla luvattuun maahan, että jos olit köyhä, niin sait mennä syömään toisen omenapuusta, sait mennä toisen pelolle, et saanut ottaa mukaan mitään, muuta kuin kaikki, mikä tuli vatsassa, niin siellä sen sai syödä. Eli tällainen huolettomuus, tähän Jumala halusi opettaa kansansa. Ja sitten myöskin sapattivuotena Jumala halusi opettaa kansansa käyttämään vapaa-aikansa oikein. Kuinka käytät vapaa-ajan? Siitä Jumala on kiinnostunut. Miten sä käytät vapaa-aikasi? Kun te tulette siihen maahan, jonka minä teille annan, niin maa pitäköön sapattia, huomatkaa, Herran kunniaksi. Herran kunniaksi. Koko vuosi oli Herran kunniaksi. Ja sen takia Jeesus sanoi näin ja tuo tämän järjestyksen meidän elämäämme. Jos sä noudatat tätä järjestystä, sä menestyt varmasti. Raamattu takaa sen sulle. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Kun me ensin otamme huomioon Jumalan tarpeet omassa elämässään, sen että hän kaipaa sinun seuraasi, hän kaipaa sinun yhteyttä sinua, kun sä rukoilet. Hän haluaa opettaa ruokkia sinua sanallaan niin, että sinä voisit ruokkia häntä.
Tiedätkö, että kun sä siunaat Jumalaa, kun sä ylistät Jumalaa, sinä ruokit Jumalaa. Oletko ajatellut sitä näin päin koskaan? Ja Jumala halusi opettaa sapattivuotena, että ihmiset löytäisi tasapainon omaa elämäänsä. Jeesukselta tultiin kysymään tällä tavalla näin, että saako keisarille antaa veroa? Saako keisarille maksaa veroa? Kun juutalaiset ei voinut sietää edes sitä, että denaarissa tai kolikossa olisi keisarin kuva, koska se, olisi niin kuin, se on niin kuin Jumalan palvontaa, epäjumalan palvontaa. Ei saanut tehdä Jumalan kuvaa, oli kymmenessä käskyssä. Mutta Jeesus pyysi kuitenkin kolikkoa paikalle ja sanoi näin, että antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Eli tämä kuvaa sitä tasapainoa. Meidän tulisi löytää tasapaino uskon elämässä. Meillä on maallisia vastuita, joita meidän pitää hoitaa. Ei me voida olla semmoisia, että me liidellään vaan tuolla pääpilvissä ja sanotaan, ei meidän tarvitse huolehtia näistä maallisista ollenkaan, koska me ollaan uskossa, hoidetaan vaan nämä hengelliset jutut. Ei se ole oikein. Antakaa keisarille, mikä keisarille on, keisarille kuuluu, ja Jumalalle, mikä Jumalan on, mutta tasapaino täytyy säilyttää. Aina. Ja ensimmäinen korintolaiskirje 5.32 puhuu avioliitossa tästä ihan samasta asiasta. Ihan sama asia. Kyllä löydän, kun mä sen kohdan tuolta. Se on väärä kohta, se on 7.32. Soisin, ettei teillä olisi huolia. Naimaton mies huolehtii siitä, mikä on Herran, kuinka olisi Herralle mieliksi. Mutta nainut huolehtii maailmallisista, kuinka olisi vaimolleen mieliksi. Ja hänen harrastuksensa käy kahtaanne. Eli tässäkin tulee tasapaino jälleen. Molemmista täytyy pitää huolta. Eli sapattivuoden tarkoitus oli opettaa käyttämään vapaa-aikaa oikein. Ajattelin yhtäkkiä, jos sulle tulisi, että yhtäkkiä saisi, että sulla on vuosi täysin vapaa ja joku maksaisi sun koko sen vuoden kaikki kulut, joku rikas maksaisi sulle sen ja sanoi, että nyt saat olla täysin vapaa. Ei tarvitse huolehtia yhtään mistään. Mitä tekisit silloin? Mitä tekisit sen vuoden aikana? Käyttäisitkö sen ajan Herran kunniaksi? Viettäisitkö sen ajan niin, että etsisit Jumalaa? Opettelisit hiljentymään hänen edessään, opettelisit kuuntelemaan Jumalan ääntä, tutkisit Jumalan sanaa, ajattelisit, että tämä on mahtavaa. Nyt mulla on aikaa perheelle, mulla on aikaa, ei tarvitse sanoa kenellekään perheenjäsenelle, että ei, nyt on kiire, ei, vaan sulla olisi aikaa. Tätä Jumala haluaa opettaa sapattivuoden kautta nimenomaan, että me käytämme vapaa-aikamme oikein. Tärkeä pointti. Okei. Okay. No sitten toinen tärkeä asia, mikä sapattivuotena vielä oli se, että ei saanut tehdä töitä, ei saanut kylvää eikä niittää, mutta sai velat anteeksi myös. Kaikki velat anteeksi. Ei kuitenkaan sama määräys vielä kuin riemuvuotena oli, joka oli joka 50. vuosi. Silloin sai jokainen palata omalle maalleen. Tässä ei vielä... Sapattivuotena saatiin vain nämä velat anteeksi, mutta tätä maan palautusta ei liittynyt siihen. Joka 7. vuosi pane toimeen vapautus, smitaa. Ja näin on vapautuksesta määrätty, jokainen saamamies luopukoon siitä, minkä hän on lähimmäiselleen lainannut. Älköönkä velkoko lähimmäistänsä ja veljänsä, sillä silloin on Herran kunniaksi vapautus julistettu. Vierasta saat velkoa, mutta luovu siitä, mikä sinulla on saamista veljeltäsi. Mutta sitten tässä tulee mielenkiintoinen lause, minkä mä halusin vielä jatkaa. Tosin ei köyhää sinun keskuudessasi tulisi ollakaan. Näin Jumala sanoi siihen aikaan, koska se oli maa, jossa hän halusi siunata omiaan. Ja jos siellä oli joku köyhtynyt ja joutui lainaamaan joltakin rikkaamalta, niin se köyhyys johtui useimmiten siitä, että Jumala-suhde ei ollut kunnossa. Jumala-suhde ei ollut kunnossa. Jumala toteaa, sinä vähän kun mennään muutama jaa eteenpäin,
mutta koska köyhiä ei koskaan puutu teidän keskuudestanne. Se on realismia, mutta hän itse toteaa Mooseksen kautta köyhää, ei sinun keskuudessa, ei tulisi ollakaan. Eli köyhyys on niin kuin suoraan yhteydessä siihen, että ei osannut hoitaa asioita kuntoon siihen aikaan, eikä osannut, eikä saanut siunausta siihen työhön, mitä teki. Eli sapattivuoden yksi tärkeimpiä oivalluksia on tämä, mä toivon, että säkin saat sen, että Jumala haluaa säännöllisesti tasaisin väliajoin vapauttaa omaa kansaansa erilaisista siteistä, erilaisista raskaista veloista. Eikä mä puhun nyt, mennään kohta vähän tarkemmin vielä, en mä puhu nyt rahasta pelkästään, vaan meillä voi olla monenlaista orjuutta, monenlaista velkaa meidän elämässämme. Ja tämä sapattivuosi oli säännöllinen velkojen anteeksi saamisen mahdollisuus, huomaatko? Eli ihminen, joka oli tullut orjaksi, hän tiesi, että okei, pari-kolme vuotta vielä, niin sit mä saan kaikki velat anteeksi. Siellä oli aina se toivo näkökulma. Jumala antaa aina toivon. Hän on toivon Jumala. Eikö se ole mahtavaa? Ajattele, jos sinullakin on erilaisia velkoja, mihin mennään kohta, niin kun Jeesus aloitti toimintansa ja hänet voideltiin, niin silloin oli riemuvuosi. Oletteko huomannut tämän? Silloin oli riemuvuosi, kun Jeesus aloitti. Luukas 4, 18 kertoo täällä. Jeesus itse, kun hän saa voitelun, hän tulee synagogaan, hän julistaa, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille, hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, saarnaamaan Herran otollista vuotta, eli riemuvuotta. Se oli juuri 50. vuosi, kun Jeesus voideltiin. Se oli 50. vuosi, kun Jeesus lähti julistamaan. Se oli riemuvuosi. Ja monet on yrittänyt tosta noin laskea riemuvuosia. Mä kyselin kerran yöltä juutalaista rabbilta, että osaatte sitten laskea tätä riemuvuotta. Hän sanoi, että me osaamme laskea nämä vapautusvuodet. Mutta ei pystytä laskemaan näitä riemuvuosia tällä hetkellä. Koska koko Jumalan kansa ei ole luvatussa maassa. Näin hän väitti. Okei. Eli mietitään vielä tässä loppuvaiheessa, että minkälaista orjuutta on tänä aikana. Oletko sinä orja jollain elämän osa-alueella? Jumala tarjoaa sulle vapautusta tähän orjuuteen. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo, miten vain tahdottiin. 1. Korinttolaiskirje 12 ja 2. Eli me olimme sielun vihollisia synnin orjia. Esimerkiksi erilaiset addiktiot on synnin orjuutta. Ja sitä orjuutta on tänä aikana, vaikka kuinka paljon, just puhuttiin kannabiksesta, joka johtaa helposti psykoosiin, joka johtaa helposti vahvempien huumeiden käyttämiseen, vaikka kaikki ei siihen edes usko. 1. Korinttolaiskirja 7.23 siellä sanotaan, että älkää olko ihmisten orjia. Raamattu varoittaa meitä siitä, että me emme joutuisi toisten ihmisten auktoriteetin alle. Miten me voimme joutua muiden ihmisten auktoriteetin alle? Esimerkiksi ihmissuuden riippuvuus, taikka kietoutuneisuuden tunnelukko. Nämä on molemmat tunnelukkoja. Että ihminen ei uskalla, eikä pysty, eikä halua pystyä elämään omaa elämäänsä ilman toisen ihmisen ohjausta. Niin silloin hän on toisen ihmisen orja ja tämän toisen ihmisen auktoriteetin alla. Samaten kiltteys tai alistuneisuus on sitä, että ihminen on toisen ihmisen orja. Hän alistuu toisen ihmisen auktoriteetin alle. Taikka hyväksynnän haku. Aina kysyy sitä, että kelpaanko minä. Hakee joko aika ihmiseltä vahvistusta omiin valintoihinsa, omaan käytökseensä. Oleks mä nyt tehnyt oikein? Tai sitten kun sä kohtaat jonkun ihmisen ja sä keskustelet hänen kanssaan ja jälkeenpäin mietit, että sanoinkohan mä nyt jotakin väärin. Että loukkaantukohan se nyt muhun.
Ja voi että nyt sitten, kun ei ole ihan varmaa, että loukkaantuko se, ja, tai sitten kun saarnaaja saarnaa, että tulikohan nyt puhuttua vähän tota sellainen, että ihmiset loukkaantuu tai jotain. Saarnaajan ei auttaisi olla sellainen, että hänellä on hyväksynnän haun tunnelukko. Silloin sä et pysty kyllä julistamaan. Silloin on aina joku, joka loukkaantuu. Aina on joku. Yhdelle kumarat ne toiselle pyllissä. Eikö se ole vähän näin? Eli me emme voi, niin kuin julistaja ei voi lähteä siltä kannalta, että mä nyt julistan ja yritän miellyttää kaikkea. Se on mahdoton. Siitä ei tule yhtään mitään. Vai mitä, Jorma? Aivan näin. Ja myöskin on pelko tai viha. Nämä on sitä, jos meillä on pelkoa tai vihaa. Jos mä vihaan jotain ihmistä, niin se ihminen hallitsee mua silloin, jota mä vihaan. Mä olen sen ihmisen auktoriteetin alla silloin. Mä olen silloin sen ihmisen orja. Tai jos mä olen katkeroitunut jollekin ihmiselle, niin se ihminen hallitsee minua, niin minä olen tämän ihmisen orja silloin. Onko tämä ymmärrettävää? Toisin sanoen, me tarvitaan tänä päivänä vapautusta ihan samalla tavalla kuin ennenkin. Ennen oli vain fyysistä orjuutta, nyt on henkistä orjuutta. Ja ensimmäinen Johanneksen kirja 2.15, siellä Johannes varoittaa meitä rakastamasta tätä maailmaa, koska tämä materia, rakkaus materiaan voi orjuuttaa pahasti uskovaa. Eli orja on aina lähimmäisensä tai synnin auktoriteetin alla. Raamattu varoittaa sananlaskujen kirjassa monessa kohtaa, älä mene takaamaan toisen ihmisen velkoja. Älä mene takaamaan. Monessa kohtaa, älä mene takaamaan. Se on ihan sama juttu, jos joku tulee kysymään sulta, että onko se henkilö tai saarnaaja sellainen saarnaaja, joka julistaa Jumalan sanaa oikein. Ja sä voit ajatella, että joo, mä kuulin yhdeltä kaverilta, että joo, kyllä se julistaa Jumalan sanaa oikein. Se tosin tulee Amerikasta, mä en tiedä sitä itse yhtään mitään, mutta mun kaverini sanoo, ja sitten minä välitän sitä tietoa eteenpäin, joo, kyllä sä voit siihen luottaa. Silloin sä menet takaamaan, että tämä saarnaaja on kunnollinen. Meitä ei ole kutsuttu toimimaan, meidän pitää ottaa selvää itse, ja tarkkaan tutkia, ettemme anna väärää todistusta lähimmäisestämme. Koska muuten me mennään takuuseen ja Raamattu meitä varoittaa, että me emme menisi takaamaan ketään henkilöä, jota me emme tunne. Tosi tärkeää. Okei. No sitten voi olla väkivaltainen aviopuoliso, joka voi hallita. Ja silloin se heikompi osapuoli, heikompi astia on orja. Ja tämä ei tarkoita aina miestä. Myöskin nainen voi olla niin hallitseva, että mies voi olla naisen orjuuden alla. Uskotko tämä? P. Virtanen. Olet oikeassa, B. Virtanen on vaimonsa orja. Okei. Okay. No sitten on vielä Matteus 5.28, kurittomien silmien orjuus. Jeesus, joka katsoo naista himoiten, on jo sydämessään tehnyt huori hänen kanssaan. Se on kurittomien silmät orjuuttaa tällaista henkilöä, okei? Okay? No sitten on kurittomien ajatusten orjuus. Jos ajatukset ei pysy kurissa, niin ihminen on omien ajatustensa orja. Jumala haluaa vapauttaa tästä, eikä sellaista, että ei me päästä ikinä vapauteen. Johan psykologia on tutkinut, että 6000 ajatusta pyörii ihmisen päässä päivän aikana, että miten niitä kurin saa. Kyllä saa. Kyllä saa. Filippiläiskirje sanoo meille ja lupaa meille tämän. Eli tällä sanotaan näin, että älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyytönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa, paitsi suomalaisten kohdalla. Hetkinen, ei se niin ollutkaan. Luin väärin. Mulla ei ole silmälasit mukana. Eikö se olekin? Eli tässä sanotaan vielä näin, ja vielä veljet koskee sisaria myös. Kaikki, mikä on totta, mikä kunnioittavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin avu ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Eli Raamattu opettaa meitä ajattelemaan oikein.
Ja tämä on ihan samalla lailla, kun mennään mihin tahansa psykologiaan, psykoterapiaan, mihin tahansa sielunhoitoterapiaan, niin aina puhutaan siitä, että jos meillä on oikeat asenteet ja arvot, ne synnyttää oikeita ajatuksia, jotka synnyttää oikeita tunteita, jotka vahvistaa niitä arvoja, joita meillä on. Ja tämä on positiivinen elämänpyörä. Täytyy opetella ajattelemaan oikein, niin kuin Raamattu sanoo, niin me vapaudutaan silloin orjuudesta. Nyt, ystävät, kolme hallelujaa huutoa. Amen. Koska sä pääset tällä tavalla oikein ajattelemalla orjuudesta vapauteen. Mä en ihan vielä lopeta, mä puhun tämän lopun ajatuksen, koska sapattivuosi oli orjien vapautusvuosi, niin mietitään tätä, miten tämä koskee meitä vielä lisää. Jos joku veljesi hebrealainen mies tai nainen on myynyt itsensä sinulle ja palvellut sinua 6 vuotta, niin päästä hänet 7. vuotena luotasi vapaaksi. Ja kun päästät hänet luotasi vapaaksi, niin älä lähetä häntä tyhjin käsin. Eli hän oli myynyt itsensä orjaksi velkojensa tähden. Aivan samalla lailla, ennen kuin me tultiin uskoon, ennen kuin sinä tulit uskoon, sinä olit synnin orja, ootko samaa mieltä? Sinä olit myynyt sielusi saatanalle, ja mitä sä olit saanut sieltä vastineeksi? Hetkellistä hyvää. Tiedätkö, mitä Jumala kuvaa syntiä, kun hän näyttää ilmestyksiä? Suklaalla. Se on ruskeeta, ja se maistuu hyvältä, mutta se sulaa suussa, ja se maku häviää nopeasti. Eli synnin vaikutus on juuri tällaista. Sä iloitset hetken, mutta sitten se vaikutus häipyy. Eli me myimme sielumme synnin tähden saatanalle. Me saimme hetkellistä hyvää ja tyydytystä siitä. Ja saatana sai meidän sielumme. Hän oli meidän isäntämme ja hallitsi meitä. Onko totta? Jeesus vapauteen, Kristus vapautti meidät. Jeesus osti meidät vapaaksi Golgatalla 2000 vuotta sitten. Hän maksoi hinnan ja nyt me olemme vapaita. Ja me kuulumme hänelle, eikö niin? Vapauteen, Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina, älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Ja vielä Galatalaiskirja 3.13 sanoo, että Kristus on lunastanut meidät, eli ostanut vapaaksi lain kirouksesta. Hän on ostanut, maksanut hinnat, ja nyt me olemme hänen omiaan. Ja viimeinen ajatus on tämä. Sapattivuosi tarjosi mahdollisuuden jäädä orjaksi koko loppuelämänsä. Jos orja sanoo siis sille isännälle, joka oli ostanut hänet, en tahdo lähteä luotasi, koska hän rakastaa sinua ja sinun perhettäsi, ja koska hänen on ollut sinun luonasi hyvä olla, niin ota naskali ja pistäsi hänen korvansa läpi oveen. Olkoon hän sitten sinun orjasi ainiaan, samoin tee myös orjattarellesi. Tätä sanotaan rakkausorjaksi. Eli Jeesus on meidän isäntämme, eikö niin? Me olemme nyt hänen orjiaan, niin kuin 1. Korinttolaiskirja 7.22, me olemme Kristuksen orjia. Mitä tämä tarkoitti, että otettiin naskali ja painettiin naskali korvan lävitte oveen kiinni? Kuka sanoi itsestään, minä olen ovi? Jeesus. Hän on lammasten ovi. Eli nyt meidät on tavallaan yhdistetty tähän Kristukseen, tämän veren kautta, ja myöskin kun puhutaan korvasta, niin se tarkoittaa nimenomaan kuuliaisuutta. Meidän pitää olla, Jeesus odottaa, että me olemme rakkausorjat, me rakastamme häntä, me haluamme ainiaan ikuisesti pysyä hänen luonaan, koska hän on niin, meidän on niin hyvä olla hänen luonaan. Hän on meidän isäntämme. Ja nyt hän odottaa vain sitä, että me ollaan tottelevaisia orjia, palvelijoita, kuuliaisia, ja sitä kautta me pääsemme ikuiseen elämään. Onko tämä ymmärrettävä? Okei. Noustaan sitten, ystävät, ylös ja
käymme kohtaamaan vielä elävää Jumalaa ja tuliko sulle mieleen tässä puheen aikana, että jonkun verran sitä orjuutta tahtoo olla tässä elämässä vielä? Joo. Herra, kiitos siitä, että me saamme tulla sinun pyhien kasvojen eteen ja Herra, sä oot opettanut meille sanasi kautta, että sinä haluat säännöllisesti tarjota kansallesi mahdollisuutta päästä vapaaksi. Päästä vapaaksi ja sinä näytit sanasi kautta, että millä tavalla me pääsemme vapaaksi, että me etsimme sinua, me vietämme aikaa sinun kanssasi. Sä haluat tehdä meidän elämästämme huolettomia niin, että me opettelemme kuulemaan sinun ääntäsi ja tottelemaan sinua. Opettelemme ajattelemaan oikein ja pääsemme vorjuudesta vapauteen ja kaikki kahleet katkeaa Jeesus sinun nimessäsi ja sinun veressäsi. Ja sen takia, Herra, mä haluan oikein siunata jokaista paikalla olevaa, että joka ikinen täällä oleva voisi kokea vapautta tänä iltana. Jos joku kokee, että hän on orja jollain elämäalueella, että joku hallitsee häntä, niin Herra, anna hänen saada sellainen oivallus oikein tänä iltana, että hei, mun ei tarvi olla ihmisten orja. Mun ei tarvi antautua ihmisten auktoriteetin alle. Mä voin olla Kristuksen auktoriteetin alle ja silloin mä oon vapaa. Se on todellista vapautta olla vapauteen. Kristus vapautti meidät. Herra, me ei tarvi enää antautua ihmisten eikä synnin orjuuteen. Herra, kiitos siitä, että annat omiesi oikein tällä hetkellä oikein kohdata itsensä uudella tavalla. Kohdata tunteensa uudella tavalla. Kohdata ajatuksensa ja omat arvonsa ja asenteensa uudella tavalla. Niin, että hän saa kokea erityistä vapautta sinun läsnäolossasi ja nimenomaan se usko. Anna Herra se usko, että todellakin sinä haluat säännöllisesti vapauttaa omaa kansaasi. Sen tähden oli sapattivuosi. Ja nyt kun me elämme tätä sapattivuota, tämä on se sapattivuosi. Herra, mä haluan uskoa, että tänä vuonna sinä vapautat kansaasi aivan erityisellä tavalla tänä sapattivuotena, Herra. Vuonna 2021-2022, se on juuri näiden vuosien aikana, tämä juutalaisten vuosi 5782, Herra, kiitos siitä, että viet kansasi vapauteen. Anna meidän kokea pyhää huolettomuutta sinussa. Anna meidän kokea terveyttä. Vapauta meidät sairauden vallasta ja voimasta. Herra, sä näet, että jos täällä on sellaisia, jotka sairastaa, jolla on särkyjä, kipuja, vaivoja, Herra, anna oikein sellainen erityinen parantuminen, kohtaaminen sinun kanssasi juuri nyt tänä vapautusvuotena, koska me elämme vapautusvuotta juuri nyt. Herra, vapauta meidät sairauden voimista. Herra, me halutaan vedota sinun sanaasi. Me uskomme, että me voimme vedota sinun sanaasi, halleluja. Ja me ylistämme sinua, Herra. Jos joku on sidottu johonkin erityiseen synnin siteeseen tai jonkun auktoriteetin alle ja hän haluaisi päästä vapauteen, vastaa hänen rukouksensa, Herra, tänä vapautusvuotena. Ja mä haluan itse ajatella, että tämä on todella tärkeä vuosi. Mä haluan uskoa siihen. Ja sinä itse sanoit aikoinaan, että tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Niin kuin uskot, niin sinulle tapahtukoon. Herra, kiitos siitä, että vaikutat meissä tänä iltana sellaista elävää uskoa. Että sinä, Herra, sinä vaikutat sen uskon, niin silloin tapahtuu kyllä. Silloin tapahtuu, kun sinä lasket uskon hengen meidän yllemme, niin silloin sairaita paranee. Silloin vangitut pääsee vapauteen, Herra. Kiitos siitä, että kosketat omiesi juuri nyt. Ja anna, Herra, meille sellainen ylistyksen henki, ylistyksen ja kiitoksen ja täällä on muutamia henkilöitä, jotka on hyvin ahdistuneita ja jotenkin Herra haluaa sanoa sinulle, että tänä iltana sinä olet saanut avaimen. Ja minun henkeni haluaa vahvistaa sinua ja opettaa sinua ajattelemaan oikein itsestäsi ja elämästäsi. Ja kun sinä näin teet oikein sellaisen päätöksen, niin kuin Danielin kirjassa, Daniel päätti lujasti, siellä sanotaan. Olla saastuttamatta itseään kuninkaan pöydästä. Hän päätti lujasti. Ja sinäkin voit Kristuksessa tehdä lujan päätöksen. Minä kieltäydyn ajattelemasta negatiivisesti.
Ja Herra, kiitos siitä, että henkesi kautta oikein vahvistat ja muistutat oikein meitä, että aina jos me harhaudumme ajattelemaan itsestämme tai elämästämme tai lähimmäisestämme jotain negatiivista, että me oikein havahdumme siihen, että ei näin. Jeesuksen nimessä meillä on positiivinen Jumala. Meidän pitää ajatella sitä, mikä on totta, mikä on oikeaa, mikä hyvältä kuuluvaa. Ja jotakin sellaisia kunnioitettavia asioita, että me lähdetään mihinkään valheen mediaan eikä disinformaatioon, ei mihinkään tällaiseen, vaan me kunnioitamme totuutta, me kunnioitamme Kristusta, halleluja. Herra, kiitos siitä, että vaikutat tällä tavalla jokaisen kohdalla juuri nyt. Auta, Herra, niin että me saamme puhdistautua sinun veressäsi juuri nyt. Jeesus, me kunnioitamme sinun ristiäsi ja me kunnioitamme myöskin omaa ristiämme. Ja me haluamme kantaa ristiämme ihan loppuun saakka niin, että tämä risti olkoon meille rakas. Ja tämä risti vapauttakoon meidät kaikesta siitä, mikä estää meitä pääsemästä ja uppoutumasta sinun rakkauteesi syvällisemmin ja syvällisemmin. Halleluja. Ja mulle tulee nyt mielikuva Jeesuksesta, kädet avoina näin. Ja jotenkin Jeesus sanoo, että tulkaa minun lapseni, tulkaa minun tyköni. Kaikki työtä tekevästä raskautetut, minä annan teille levon. Ja jotenkin Jeesus kutsuu ja sanoo, että tulkaa syvempään lepoon, tulkaa syvempään rakkauden yhteyteen. Opetelkaa rukoilemaan, olemaan hiljaa minun edessäni ja minä alan puhumaan teille enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Hadelende kadalamassia. Ja tänä vapautusvuonna minä haluan vapauttaa ajatusmelusta. Minä haluan vapauttaa tunnelukoista ja haavoista. Minä haluan vapauttaa. Tämä on vapautusvuosi. Charlene de Caralamassia. Ja muista vielä tämä ajatus. Niin kuin uskot, niin sinulle tapahtukoon. Ja usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Sä olet nyt kuullut, tämä on vapautusvuosi, sä olet kuullut, Jeesus haluaa tehdä sut vapaaksi. Sä olet kuullut. Ja jos tämä synnyttää ja on synnyttänyt sinussa uskoa, niin sinulle tapahtuu uskosi mukaan. Pidä kiinni siitä uskosta, minkä Jeesus vaikuttaa sinun kohdallasi ja se muuttaa sinun elämääsi. Minä uskon tällaiseen Jumalaan. Mä uskon Jumalaan, joka on rauha. Ja koska Jumala on rauha, niin tämä rauhan Jumala vaikuttaa meissä rauhaan. Ja hän haluaa purkaa meistä pois levottomuuden. Kiitos Herra siitä. Täällä on muutamia henkilöitä, jonka elämä on hyvin levotonta. Ja jotenkin Herra haluaa nimenomaan sinulle sanoa, että päivittäin etsi rauhaa, pyri hiljaisuuteen, vietä aikaa, vaikka muutama minuutti, kun sä saat aina välillä, niin keskity Herraan ja hiljenny ja vie mielesi Herraan siihen hänen lepoonsa ja uudelleen Kristuksen lepoon, Kristuksen rauhaan ja hän antaa sulle voimaa. Ja se voima voi tulla hyvinkin nopeasti siihen tilanteeseen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Tämä oli jollekin, joka sanoi, ei mulla ole aikaa, ei mulla ole aikaa. Kyllä sinulla on aikaa. Ja jos ei ole tarpeeksi, niin pyydä Jumalalta sitä armoa, että hän antaa sinulle lisää aikaa. Koska hän pystyy auttamaan sinua, järjestämään sinun elämäsi uudella tavalla. Niin, että sinulla on aikaa hänelle. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Tulee vielä kuva henkilöstä, joka pitää sydäntään. Sulla on jotain ahdistusta ja onko tämä ihan fyysistä rintakipua, en tiedä, mutta Herra, kiitos siitä, että kosketat tällaista henkilöä juuri nyt. Anna hänelle täysvapautus, jos hän on ahdistunut. Anna täysvapautus ja anna Herra sellainen lepo, rauha ja väistyköön tämä kipu, halleluja. Ylistämme ja palvomme sinua, Jeesus. Jollekin on tullut joku profetallinen kuva tai ajatus, nyt on mahdollisuus sinulle. Täällä on yksi vesirukkauspöytä, niin yksi pariskunta haluaa vesirukkausta. Haluaa tulla uskoon tällä hetkellä. Me nyt seurakuntana rukoilemme, viemme heidän pyyntönsä yhdessä. Herra Jeesus, sä olet nähnyt tämän pariskunnan. He haluavat nyt tulla uskoon, antaa elämänsä sinulle, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sinä olet
ikään kuin ilmestynyt heidän silmiensä eteen ja he ovat nähneet, että he ovat itsessään syntisiä ja Jeesus, sinä kannoit heidän syntinsä Golgatalle 2000 vuotta sitten. Ja sinä, Jeesus, olet ikään kuin ristiinnaulittuna heidän silmiensä edessä. He ovat nähneet, että sinä olet ainoa tie, sä olet ainoa totuus, sä olet ainoa elämä. Herra, me rukoillaan tämän pariskunnan puolesta, että he voisivat tällä hetkellä avata sydämensä ja sanoa näin. Tule, Herra Jeesus, meidän sydämeemme asumaan Pyhän Henkesi kautta. Me haluamme antaa koko elämämme sinulle. Me uskomme, Jeesus, siihen, että sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että annat näille kahdelle ystävälle, jotka haluavat antaa elämänsä sinulle, kaikki heidän syntinsä anteeksi. Sillä hetkellä, kun Jumalan henki tulee heihin asumaan. He ovat nähneet, että ovat itsessään syntisiä, mutta Jeesus, sinä poistit heidän syntinsä, sinä kannot heidän syntinsä Golgatalle ja sinä maksoit heistä täyden hinnan. Ja nyt he haluavat ottaa vain Jeesus sinut elämäänsä. Kiitos Jeesus siitä, että vaikutat heissä nyt todellakin halua antaa koko elämänsä sinulle ja tulla myöskin uskovien yhteyteen. Halua rukoilla yhdessä, rakastaa Jeesus sinua, mutta rakastaa myös toisiansa. Koska Herra Jeesus, sinä haluat antaa myöskin heille sellaisen suuremman rakkauden kuin tähän asti, niin että he voivat rakastaa ja kunnioittaa myöskin toisiansa. Kiitos Herra siitä, että synnytät heissä rakkauden omaa sanasi kohtaan ja rakkauden yhteiseen rukoukseen, joka lujittaa heidän suhdettaan vielä lujemmaksi kuin tähän saakka. Kiitos Herra Jeesus siitä, että jos ovat rukoilleet tällä tavalla, niin mä haluan julistaa heille heidän kaikki heidän syntinsä anteeksi. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinun veresi pesi heidät puhtaaksi. Anna heidän kokea tällä hetkellä todella sellaista hyvää oloa ja sellaista olotilaa, että heidän oma tuntonsa on puhdas. Koska Jeesus, sinä olet antanut heille heidän syntinsä anteeksi. Jeesus, sinun veresi on pesy heidän puhtaaksi. Kiitos Jeesus, halleluja. Amen. Amen. Onko jollekin tullut joku